Not Your Demon koeajoja. Ne on nätisti pyörii. Mitä tässä on uutta? Kaasaria ja syttyossaa ja... Vireekoja ja pyöriä, johot ja tulpat tietysti ja... Toki tuunappi on tietysti. Niin, tuunappi kyllä. Vaihteet vaihtaa. Joo, vaihelaatikko tuntuu ihan hyvältä. Ensimmäinen kerta kun ajetaan tällä autolla. Jarrut toimii. Ohjausteosta ja vähän kankki. Toppausmittarikin näyttää toimivan. Siitä ei tule kettä. Ja se on siinä. Hyvä peli.